niin. Welcome to this year's 2026 Jäsenkon. Me olemme teidän juontajat tänään, Nopata ja Lumiku. On mahtavaa nähdä teidät kaikki täällä. We are your hosts today, Nokota and Lumiku. It's amazing to see all of you here. Tänään on ihan ensimmäinen kerta, kun pidämme jäsenkonin täällä Kulttuurikeskus Akustiikassa ja myös ensimmäinen koni Ylivieskassa. Today is the very first time we're hosting Jäsenkon in Culture Center Akustiikka, and it's the first one in Ylivieska. Meillä on monipuolista ohjelmaa tapahtumassamme ja toivomme, että tulette tykkäämään niistä. We have diverse programs in our event and we hope you enjoy them. Tapahtumamme aloitimme vain pienestä ideasta. Halusimme tehdä tapahtuman ennaltaehkäisemään nuorten yksinäisyyttä ja tuoda anime- ja pelikulttuuria Ylivieskaan. Aloimme pyytämällä cosplay-kerhoa kaupungin nuorisotoimelta. Kerhon järjestettyä kasasimme kerhon jäsenistä tiimin, jolla lähdimme kehittämään tapahtumaa Ylivieskaan, ja tässä me ollaan. We started an event with just a small idea. We wanted to make an event to reduce loneliness among young people and bring anime and gaming culture to Ylivieska. We started by requesting a cosplay club from the City Youth Service. After the club was organized, we assembled a team of club members and then started to develop the event in Ylivieska, and here we are. Me olemme tehneet kovaa työtä tätä tapahtumaa varten näiden yhteistyökumppaneiden kanssa. KAKon, Ylivieskan nuorisopalvelut, Nuorisoliider ja Kulttuurikeskus Akustiikka. We have been working hard for this convention with these partners: KAKon, Ylivieska Youth Services, Nuorisoliider and Culture Center Akustiikka. Henkilökohtaisesti haluan kiittää tiimiä ja vapaaehtoisia, jotka tekevät tästä tapahtumasta mahdollista. I would personally like to thank the volunteers who made this event possible. Kello 12 alkaa kokoushuone Sylvissä fanfiktiopaja ja kokoushuone Pietarissa alkaa peruuki, oppaat ja vinkit. Myös jatkuva ohjelma onkin alkanut luokissa yläkerrassa. Jatkuviin ohjelmiin kuuluu matsukirppis, karaoke, pelihuone ja maailmankirjasto. At 12 o'clock in room Sylvi, fanfiction workshop starts in room Pietari. A week's and guide program also starts. A continuous program has also started in the classrooms upstairs. The continuous program includes matcha flea market, karaoke, game room and manga library. Seuraavaksi esiintyy Jami hänen idol-esityksellään Step Ahead. Next is an idol show presented by Yumi. Step ahead!
että mä unohdin jotain. Tietenkin. Tärkein asia kilpailussa ja tietenkin idolissa on lightstick. Kenellä on lightstick? Wow! Jos ei ole lightstickia, voi käyttää myös puhelinta, tiesitkö? Laita puhelimen maailman kirkkaimmalle asetukselle ja värillinen kuva. Näin voi myös suojata omaa idoliasi. Minusta tuntuu, että minä olen ehkä voittanut teidän sielunkin tässä samalla. Oi ei, kisa alkaa. Me jäädään jälkeen. Mä näin myös tekin juoksitte. Kiitos. Tämä on ollut todella kivaa, mutta tietenkin kilpailun jälkeen pitää näyttää, kuinka hyvä on tanssimassakin. Niin viimeisen tanssin aikana toivon, että kannustatte minua niin lujaa kuin pystytte. Huutakaa, tavuttakaa ja heiluttakaa valotikkuja. Meiltä myös löytyy aulasta kortteja, jos haluat supporttaa idoliasi. Miksen apin avulla olemme saaneet tehtyä tästä unelmasta totta. Joten kiitetään Miksen apia. N, Ö,